kaatui tuomari. Täällähän on lulta Ibilla. Tiedän, että... Tämä passa. Minusta tuntuu, että hän pyysi minut, mutta en ole aivan varma. Mitä saatan tulla käymään? Tietenkin tosin enemmän kuin rivikko, mutta kuitenkin. Se täytyy myös sanoa, että yllättävänkin mille tässä oli se, että asetit tavallaan, mitä vaikutusvaltaan tulee, niin tämän tavallaan... Minkälaisia tuloksia siellä, kuinka todennäköistä nyt on, että minkälainen keitä siellä palveli? Sen haluaisin vielä kysyä, että kumpaa siellä nimenomaan? No tää ei nyt mulle vielä selvinnyt, mutta ehkä menemme kun porhalla tästä eteenpäin vaan.